Kun täällä kuljetaan, joukkoon vahva kuulutaan, ja hankin suuren elämän, soimessa laulu syntymään. Niin paljon selkenee, kun vain hetken kuuntelee, saa maailman rytmillään, sydämen. Mitä sä nyt tuota? Nämä lehdet maistuvat kamalilta. Mikä niissä on vikana? Olet oikeassa. Tämän maun minä muistan. Kun on hyvin pieni. Jos kun muistelen... Niin, muistan sen nyt. Se oli jo... Mitä nyt iso isä? Olin, jos olen oikeassa, Bambuli, huonoja uutisia. Kuinka? Muistanpa ajan monta vuotta sitten, kun elelimme toisessa bambumetsikössä. Ja sekin metsikö kuoli. Eli kuoli, kun se kukki, kuten tämäkin. No mitä te teitte? Mitäs piti löytää uusi koti, jossa oli runsaasti ruokaa? Minä löysin tämän bambumetsikön. Täällä minä tapasin isoäitisi ja perhe on elänyt täällä niistä ajoista saakka. Ja nyt, rakas poikaseni, sinun on tehtävä samalla tavalla. Mitäs sinä ihmettelet? Liikettä! Vedä nyt itsesi ylös! Nyt vikkelästi! Nämä kuopat ovat salametsästäjien tekemiä ja he ovat varmasti jossakin lähettyvillä. Miksi sinä minut noin säikäytit? Hirveää valitusta! Sua anteeksi! Kiitos kumminkin! Juma! Olisi voinut jäädä sinne pitkäksikin aikaa! Kuka sinä sitten olet? Ja mitä sinä oikein täällä teet? Lee on nimeni. Bambuli. Minä olen Dalin. Oli juuri juhlaateria meneillään, kun kuulin parkkumisesi. Juhlaateria? Bambuleet maistuvat kauheilta. Millä sinä oikein juhlit? Katsos, minähän olen bamburotta ja suurin herkku, joka bamburotta tietää, ovat kuoleman bambun siemenet. Kuinka voit syödä noita? Minulla on nälkä.
En uskonut, että karhu voi olla näin nälkäinen. Oi ei, ei kai vain lisää bambukarhuongelmia. Ei minulla ole aikaa tähän, pitää jatkaa juhlaateriaa. Nimi on Lee. Bambuli. Hauska tavata. Ja kuka sinä olet? Olen bambukarhu ja minulla on nälkää. Sama täällä. Mikä sinun nimesi olikaan? Nälkä. Eikä kun Slow Lee. Ainakaan syömättä. Yritä nyt kestää, Slow Lee. Jos eteen tulee joki, voimme yrittää kalastaa tai ehkä me löydämme hunajaa. Pitäkää varanne. Ne nappaavat teidät, salametsästäjät. Et ketkä? Jaha! Tällä kertaa kalastamme kolmonen turhaan. Rapataan ne. Nyt me saadaan pampukaru, nyt me saadaan pampukaru, nyt me saadaan... Pampukarhut muistuttaa kovasti meikäläisiä, eiks niin ykkönen? Mihin se iso panda jäi? Teidän sekolien takia me päästään pakosalle. Mutta se sanoi! Jompe! Tässä oli kolme kelle. Saari tuonne. Yle tuonne päin. Noniin. Te menette tuonne ja minä menen tänne. Jos te näette jotain, niin antakaa merkkiä sillä heliuu. Sillä on vekottimella. Ketä nuo tyypit ovat? En minä tiedä, mutta tuon ikävämpiä tyyppiä ei varmaan tapaa missä. Voi Erttonen, tuljeta pieni laulu auttaisi unohtamaan ruuan. Mutta eihän se auttanut. Rampu karhu. Nopi. Minulta se ykköselle. Mä viritän ansaa. Luuletko, että meitä seurataan? Melko varmasti. Minua huolestuttaa, ettei Slowlin jälkiä näy. Meidän täytyy valitettavasti palata jäljillämme ja toivoa, että tapaamme hänet. Olisi seurannut meitä eikä vatsaansa. Toivottavasti ykkönen näkee tämän. Minnekähän se arkoko? Sieltä tulee Slowly. Näitkö niitä? Ketä? Näin kyllä mehiläisen, mutta ikävä kyllä, sillä ei ollut yhtään hunajaa. Tänne päin, liikettä niveli. Et tekisi minulle noin. Ja tällä kertaa ei sitten möhlitä. Saaretaan ne. Voi ei, taasko ne kurjat rotat siellä salaa metsästävät?
karkuun! Satutko tietämään, mistä löytyy siunaja? Minä tykkään hunajasta. Onpas hyvä, että ne häipyivät. Ketkä häipyi? Ne rekkonrotat. Mutta ne palaavat kyllä. Me piiloudutaan. Tiesiköhän meidän paeta? Mutta jos sattuisitte tuntemaan isäntäni know-how'n, vuorilla elävän mestarin, sieltä eivät rotat osaisi teitä etsiä. Selvä. Miten pääsemme sinne? Kiivetkää selkääni, niin vien teidät sinne. Olisikohan tällä lennolla mahdollisesti ruokatarjoilua? Näin korkeuksiin, ei aikaa jää hyväisiin. Jäit ystävämme kauasta, kun kääntää ympäripään, voi nähdä ympärillään. Nuo tutut paikat vaan, ja kun pilven ylle voi kurkottaa, niin aurinko silmää koskettaa. Esittäytynyt kunnolla. Olen Ai. Nimeni on Lee, Bambu Lee. Tässä on Jalin ja tuossa on Slowly.